No niin, terve vaan. Oletaan tämmönen testaussarja, jossa testataan oululaisten pizzerioiden kebab-annoksia ja pizzoja. Pääasiallinen testaustuote on kebab-ranskalaisilla, joka nyt tässäkin rasiassa on, ja tämä, kun tilasin tämän annoksen, niin tämä valmistus kuulosti sen verran mielenkiintoiselta, että päätin ottaa tämän ensimmäiseksi testauskohteeksi, koska sieltä takahuoneesta kuuluu mikroaaltounin kilahuksia parikin kertaa, ja tässä kyseisessä pizzeriassa ei ollut yhtään ketään muuta asiakasta kuin minä. Elikkä aika mielenkiinnolla odotan tätä, että mitä täältä nyt sitten löytyykään. Että aikaisemmin joskus vuosia sitten olen käynyt tässä kyseisessä paikassa ja pizzat on ollut kyllä erittäin hyviä, mutta nyt on niin kuin pienet epäilykset tätä kyseistä annosta kohtaan. Ja mitä tähän sarjaan tulee näitä annoksia ja kohteita, niin nämä annokset on pääosin take away ja noin 20 minuuttia siitä, kun nämä on saatu sieltä paikasta, eli ei ihan tuoreita juttuja ole, mutta niin. Lähetäpä testaamaan, ihan mielenkiinnolla odotetaan. En ole kattonut vielä tuonne laatikkoon, mitä siellä näkyy, mutta katsotaanpa nyt sitten tässä näin, tuosta noin. No joo, siinähän on ranskalaiset ja kebabia on, ja niin kyllä siinäkin kuuntelin, kun tilauksen olin tehnyt ja tätä lähdettiin tekemään, niin kuului semmoista leikkausääntä, ja tuo kebabihan kyllä näyttää tommoselta leikatulta. Tuommoisia palasiahan tässä on, että tuosta jos otetaan ja lähdetään katsomaan. Kastiketta ei saanut valita ja näin, ja 8 euroa tämä makso ja näin, ja tosiaan paikka, mistä tämä on ostettu, on Oulussa. Pizzeria Eeva. Isolla kadulla, en nyt numeroa osaa sanoa, mutta aikaisemmin ainakin mitä on joskus pizzoja hakenut, niin on ollut ihan positiivinen kokemus ja näin, mutta lähdetäänpä nyt testaamaan tätä kebab ranskalaisilla sitten. No joo, ei tämä nyt, ainakaan jos tämä kebabi on niin kuin epäilen, että tämä on mikrossa lämmitetty, niin ei huono ole ollenkaan. Ei ole mitenkään älyttömän kuiva. Kyllä kastiketta saisi kyllä heti olla niin kuin enemmän. Ja testataanpa nämä ranskalaiset tähän ja otetaan tuosta vähän kebabia, niin joo, no, tämä nyt kerkisi pikkusen jäähtyä tässä kotia tullessa ja näin, että ei tämä nyt ehkä, no, en tiedä, maistetaanpa tätä, kun tuossa oli aika mielenkiintoinen maku tuossa. Maistetaanpa tätä salaattiakin. Tässä salaattikastikkeessa on vähän tuommoinen aika makea maku. Maku, että en ole tuommoiseen törmännyt aikaisemmin oikein missään, että en tiedä,
on kyllä aika... Itse asiassa tosi makea tuo salattikastikkeen maku, että en tiedä, ei oikein oo semmonen. Ja tosiaan siellä kun menin kyseiseen paikkaan, niin siellä oikeastaan tämä tiskin takava oleva henkilö nukku suunnilleen siellä tiskin takana ja näin, että oli tosi hiljasta oli ja näin, mutta tosiaan kiinnitti siinä tilausta odotellessa kiinnitti huomiota se, että siellä alkoi mikroaaltouuni käymään siellä takahuoneessa ja näin, että siinä jo melkein voi sanoa, että nämä odotukset putos aika lailla, että mutta ei siinä vaiheessa enää viittinyt perua tilasta, kun oli jo maksettu, että ihan mielenkiinnolla rupesin odottamaan tätä. Mutta tosiaan nämä lihapalatkin on leikattu tämmöiseksi pieniksi. Yleensä kun ostat kebab-annoksen, niin on semmoisia pitkiä, mitkä on leikattu siitä kebab-lihaa möykystä, mitä paistetaan pikkuhiljaa, että no, mitähän tähän nyt antaisi arvosanaksi sitten, tää maistella. Lihaa on joo. Ja en tosiaan, en ole tästä kyseisestä paikasta, en ole aikoihin hakenut mitään pizzoja, enkä kyllä muista, että olisin koskaan kebabia, joka aikaisemmin ostanut, mutta nyt ostin ihan mielenkiinnon vuoksi ja näin. Otetaanpa vielä nämä ranskalaiset tässä. No joo, en nyt kyllä voi kehua hirveästi. Tämä tosiaan oli 8 euroa kebab ranskalaisilla ja Oulussa Eeva Pizzeria isolla kadulla, niin annetaan nyt näin tälle ensimmäiselle annokselle arvosanaksi semmonen 1,5/5. Tälle ei pysty enempää nyt antamaan kyllä. Näitä nyt on kuitenkin sen verran tullut syötyä. Tämä nyt on ensimmäinen tähän testisarjaan kuuluva ja näin, että mutta ennakko-odotukset oli korkeammalla. Tai en voi kehua kyllä nyt. Tietenkin tuo nyt vähän, että se nyt on take away, että ei tämä nyt, mutta se nyt ei tätä pelasta. 1/5. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Ja Oulun Eeva Pizzeria, iso katu.